No niin, hyvää huomenta. Tulin vaan sanon tässä nopeasti kännykän välityksellä, että netti ei vieläkään toimi. Ei toimi, netti ei vieläkään toimi. Pitää ottaa sitten hitaammat nettiyhteydet käyttöön. Netti ei täällä vieläkään toimi. Ei toimi, ei. Laittelin jo sen päälle. Äsken käytin tätä nettiä päälläni. Ei toimi, ei toimi. Joo, netti ei vieläkään täällä toimi, vaikka ne on sen, jo sen ongelman täällä korjanneet. Kun mä katoin illalla netistä sen, että nois sen 8 aikaa illalla sen netin sen ongelman korjannut 8:30 aikaa. Niin ei toimi. Täällä ei netti toimi. Ja sellaista. Pitää ottaa sitten kai hitaampi nettiyhteys käyttöön, joka on aika saatanan nuhjunen. Mutta ei sitä sen enempää. Kun täällä hommat ei toimi, niin ne ei toimi ja sillä siisti. Ei lähde netti päälle, vaikka kuinka yrittää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tämmönen. Mä tulin vaan kännykän välityksen nopein sitten sanomaan, että netti ei toimi, niin se ei toimi ja hyvää tiistata kaikille. On se kyllä piru, kun se kerran nyt kähtää, niin sit se ei toimi ollenkaan. On se kyllä perseestä. Alkaa usko meneen tähän, että täällä ei netti toimi, niin se ei vaan kerta kaikkiaan toimi. Tuli vaan sen kännykällä nopeasti sanomaan, että pitää ottaa sitten varayhteydet käyttöön ja se on sitten pirun nuhjunen. Kun tää oli paljon, nyt oli, mulla oli paljon nopeampi nyt, mutta sitten otetaan hitaampi käyttöön, niin sen huomaa heti, kun se on hitaampi. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tällä se täällä tällä kertoo.